Tervetuloa tutustumaan Keken pienkonekorjaamoon. Pienkonekorjaamon sisäänkäynti on sorvitoimipaikan pihalla. Korjaamoon kuljetaan Keken pakettiautojen parkkipaikkojen vierestä, astumalla sisään katokseen ja avaamalla raskas puuovi. Ovessa on kyltti Suomen vartijoilta, jossa lukee, että paikka on vartioitu alue. Huollamme ruohonleikkureita, mopoja, moottorisahoja sekä muita polttomoottorikäyttöisiä pienkoneita. Korjaamon sisällä seinähyllyt ovat täynnä moottorisahoja ja ruohotrimmereitä. Tarjoamme myös koneiden kuljetuspalvelua, mikäli et voi tuoda konetta itse. Keskellä huonetta on punainen työpöytä, jonka päällä on osin purettu ruohonleikkuri ja työkaluja. Ovea vastapäätä olevalla seinällä on pienempi työpöytä, jonka ääressä on porakoneita ja lukematon määrä ruuvimeisseleitä ja jakoavaimia. Korjaamon työntekijä purkamassa moottorisahaa. Tervetuloa Keken pienkonekorjaamoon. Osoite Sorvarintie 18. Sähköposti pienkonekorjaamo@kekekeskus.fi. Puhelinnumero 044 7825 802.